Moi, minä olen Indira. Minä olen asunut Suomessa 8 vuotta. Minä tulin Suomeen vuonna 2016, eli 8-9 vuotta sitten. Ja kun minä olin Intiassa, minä tein mun bachelor-pätevyys tietotekniikka-alassa. Ja sitten mulla on vähän kokemusta IT-alan tuossa. Kun tulin Suomeen, mulla ei ollut tuota ja sitten minä tein ammattitutkinto, koulunkäynnin ohjaajan ammattitutkinto. Ja nyt minä olen toisessa koulussa koulunkäynnin ohjaajana, mutta haluan tehdä tuota IT-alassa taas. Ja siksi minä haluan tehdä IT-tukihenkilön perustutkinto. Minä luulen, että se voi auttaa mua saada vielä IT-alan työtä. Kiitos. Siksi olen hakenut perustutkinto tietotekniikkaan taitotalossa.